pimeys, viimeinen mahdollisuus. Ja sitten puhutaan koripallosta. Ja puhutaan nimenomaan oululaisesta koripallosta. Tervetuloa Oulun Ynnin päävalmentaja Jussi Eskola. Kiitos paljon. Ja hyvää huomenta. Samoin, hyvää huomenta. Sulla on itselläsi taustalla tai takanasi pitkä pelaajaura, 9 kautta korisliigaa ja sitten vielä 3 kautta siihen päälle divaria. Kotimaan matkailua olet pelireissujen yhteydessä ilmeisesti harrastanut aika kohtuullisesti, kun katselin noita sun seuroja, niin Joensuussa oot pelannut, Helsingissä pääkaupunkiseudulla ja näitä kaikkia muitakin joukkueita. Joo, kyllä pitkään tuli pyörittyä tuolla Oulun ulkopuolella ja tuli nähtyä monta paikkaa ja oli kyllä ihan mahtavaa aikaa sillä, että ei kaduta se pätkä elämästä ollenkaan. Hyvä olla nyt kotona, mutta varmaan arvostaisi vähemmän tätä Oulun aluetta ja kotikaupunkia, jos ei olisi koskaan lähtenyt. Mm. No silloin kun lähdit aikoinaan, siitä on kuitenkin jo hyvä aikaa, kun lähdit reissun päälle, niin minkälaisilla ajatuksilla lähdit hakemaan tai lähdit pelaamaan koripalloa? No silloin 17-18-vuotiaana pelasin täällä Haitekissa silloin divaria ja me tiputtiin silloin pois ja vanhempien kanssa sitten, tai sanoin vanhemmille, että haluan yrittää pelata ammatikseni koripalloa ja he oli siinä tukena täysillä ja hain sitten kouluun Mäkelärinteeseen Helsinkiin ja pääsin sinne ja sitä reittiä sitten hiljalleen pääsin myös sitten Topon liigajoukkojen mukaan harjoittelemaan ja pelasin siellä muutaman vuoden ja sitten siitä Karkkilaa ja siitä eteenpäin Joensuun ja niin edespäin, että ihan ammattilaiskoripallo mielessä ja se unelman toteuttaminen mielessä lähin ja onnistuin siinä ja hienoa aikaa oli kyllä. No nyt kun katselet tuota omaa pelaajauraasi taaksepäin, niin saitko siltä kaiken mitä hait? No mestaruutta en koskaan päässyt joukkueen kanssa voittamaan, että kerran pelattiin finaalissa Katajan kanssa ja silloin hävittiin, että se oli ehkä ainut asia, mikä jäi vähän harmittaa. Mutta tietenkin itse olin semmoinen aika perus tämmöinen 3/4 kentä duunari pelaaja, että mun panos oli kuitenkin semmoinen, että mä en varsinaisesti ollut käänteen tekevä pelaaja koskaan yhdessäkään joukkueessa. Mä olin hyvä tukipalanen siinä ja että siinä niinku ei niinku ehkä oman henkilökohtaisen pelisuorituksen kannalta niin jäänyt hampaankolo, että aika lailla omasta mielestäni maksimoin sen, mitä on. Tämä oli miehestä irti otettavissa. Niin että ei sillä tavalla, mutta joukkuetavoitteena vähän jäi vajaksi. Kyllä, kyllä. No nyt sitten toinen kausi alkoi Ynnin päävalmentajana täällä Oulussa. Ja kun mä kattelin Oulun NMKYn koripallo taivalta, niin se on aika pitkä ja kunniakas. Parin vuoden päästä on vähän ikään kuin juhlavuosikymmenien pyöreitä täytä vuosia, kun 1948 alkoi sitten koripallotoiminta NMKYlle ja vuonna 1951 valmistui Ynnin suurhalli, joka nyttemmin on jo purettu pois hotellin tieltä. Siinä se oli tuossa ihan tuomiokirkkoa vastapäätä. Se oli tämmöinen aika legendaarinen oululainen urheilupyhättö. Ja löytyyhän sieltä mielenkiintoisia nimiäkin. Vuonna 1957 porukassa pelasi muun Martti Ahtisaari. Joo, kyllä. Että ei se ihme, että jos presidentti Ahtisaarella on lämmin suhde koripalloon. Ja vuonna 1966 sitten ensimmäisen kerran Oulun Ynnin porukka nousi SM-sarjaan. Ja sitten tuo sarjaporas on ollut vähän vaihtelevaa, mutta nyt pelaatte siis ykkösdivaria ja tänä päivänä divaria on jaettu ikään kuin 2 osaan. Te pelaatte siinä A-sarjassa. Joo, kyllä. Eli A-sarja on se, mistä karsitaan sitten korisliigaa, jos tarpeeksi hyvin pelaa. Että divari B on ehkä kauniimpi ilmaisu kakkosdivarille. Ainakin näin mä oon se itse ajatellut, että Ynnihan nyt, onko se nyt 5. vai 6. vuosi sitten viimeisimmän nousun jälkeen, kun pelataan divaria. Ja kyllä tuo historia, vaikka itse ollut silloin edes vielä syntynyt ja siinä meni monta vuosikymmentä, että synnyin, niin kyllä aina silloin tällöin ihmisiä tulee juttelemaan just tuosta kyseisestä hallista ja historiasta ja kyselee, että milloin seuraavan kerran mahdollisesti pelataan pääsarjaa. Tänä vuonna ja varmasti tulevina vuosina vielä tavoitteet on maltilliset, mutta kyllä mun mielestä meidän kokossa kaupungissa pitäisi tavoitella pääsarjapaikkaa ja ainakin yrittää päästä sinne ja kokeilla, että miten siellä rahkeet riittää. Niin, Oulu on kuitenkin, jos ajatellaan Suur-Oulua, niin tämä on kuitenkin melko iso talousalue ja
voisi jotenkin kuvitella, että kyllähän täällä tilaa myös olisi pääsarjan koripallojoukkoille, mutta Jussi Eskola, minkälainen operaatio on kasata kilpailukykyinen joukkue esimerkiksi Divarin koripallojoukkueen? No onhan se aika paljon myös hyvästä tuurista kiinni, koska resurssit on kuitenkin rajalliset meillä ja joka vuosi suomalaispelaajien kohdalla varsinkin toivotaan, että sellaisia hyviä hakeutuisi yliopistoon ja tänä vuonna esimerkiksi on nyt käynyt hyvä tuuri, että meillä on kaksi loistavaa pelaajaa, ketkä on hakeutunut ja päässyt ja aikaisemmilta vuosilta myös, mutta ei ole semmoista niin kuin vakaata jatkumoa suomalaispelaajia, että hirveän vaikea saada niin kuin täyspäiväisiä suomalaisia pelaajia pelkästään pelaamaan tänne, että kyllä se niin kuin jotenkin pitäisi toistaiseksi vielä, varsinkin kun Divarissa pelataan, niin yhdistää siihen opiskeluun ja sitten tietenkin jenkkimarkkinoilla, niin siellä myös operoidaan maltillisilla korvauksilla ja se vaatii todella paljon töitä, että löytää semmoista jätkät, mitkä saa siihen hintahaarukkaan, mitä meillä on tarjottavana ja he myös pystyy sitten pelaamaan vahvistuksen kriteereillä, että se on paljon pelien katsomista ja paljon kyselyä ja paljon miettimistä ja erilaisten skenaarioiden pyörittelyä, että se ei ole ihan pieni urakka. Mm. No teillä on kaksi, miten sitten lasketaan. Zach Stahl ja Jaron Jones ovat molemmat puhtaasti jenkkivahvistuksia, ja Jones on vielä sitten kantaa kapteenin C-kirjan tarinnassa, ja sitten vielä Derek Beltram, joka on niin kuin sitten, no, miten hänet sitten lasketaan? Joo, kyllä hänellä ihan jenkkipassio on, että hänellä on sukua myös tuolla Puerto Ricon puolella, että hänellä on maajoukkueen mies Puerto Ricosta. Kyllä, joo, maajoukkueessa on pelannut ja ihan pelimies, ehkä vähän hänen kohdalla tämä eurooppalainen koripallo vielä, toki myös Stahlin kohdalla on, hän tuli suoraan yliopistosta, mutta pelitavat ja pelityyli on hirveän erilainen, että siinä on ehkä vähän tekemistä vielä. No kerro Jussi Eskola, miten paljon, niin kuin sanoit, eurooppalainen pelityyli, millä tavoin se poikkeaa amerikkalaisesta pelityylistä? No kyllä jenkkipelityyli mun mielestä on mennyt paljon eurooppalaiseen suuntaan, mutta mä väitän silti, että Euroopassa pelataan kuitenkin enemmän semmoista joukkuevoittoista pelaamista, että jenkeissä se kuitenkin on perustuu niihin supertähtiin ja miten NBA:ssa peli pyörii, niin siinä on se on supertähtipainotteista, että pelataan paljon enemmän 1-1 tilanteita ja tollaista, että Euroopassa se peli on enemmän viisikkopelaamista, että siihen ehkä semmoinen sopeutuminen niin kuin hyvänä esimerkkinä, että vaikka tämä Beltran, niin semmoinen pallon saaminen ja heti pelin jatkaminen, niin se on välillä vähän vaikeaa, että se on hänelle hirveän luontaista ottaa se pallo ja sitten pysäyttää se peli ja katella ja niin kuin ehkä tehdä se oma ratkaisu sitten pienellä viiveellä, että se ei niin kuin edistä sitä peliä ollenkaan, miten me Euroopassa pelataan. No tuo, mutta just niin kuin tuon nyt kuvailit, niin mitä on katsellut noita NBA-matseja jotakin, niin sehän menee just tuolla. se menee just tuolla tavalla, että ilmeisesti se tämmöinen tähtikultti, mikä siellä on, niin se on aika tiukassa. On, ja sitten niin kuin NBA-säännöt on myös erilaiset. Siellä on kaiken maailman 3 sekunnin sääntöjä omalla puolustusalueella, ja siellä on paljon, tavallaan se systeemi on rakennettukin siihen, että tähdet saa loistaa. Että meillä Suomessa tai Euroopassa, niin sä voit laittaa sen isomman jätkä seisoo sinne korjalle jos näin, mutta jenkeissä sieltä pitää tulla tasaisesti pois ja se avaa sitä tilaa sinne mennä ja esimerkkinä vaikka tämmöinen pieni juttu, niin luodaankin parempi alusta tavallaan sille 1-1 pelaamiselle kuin mitä Euroopassa. Kyllä, kyllä. No miten oululainen koripalloyleisö nyt näiden kokemusten pohjalta, kun sinä valmentaja ollut siellä penkillä, niin miten yleisö on ottanut teidät? No 2 vuotta sitten, kun mä tulin tänne, tai viime vuotta edeltävänä vuonna, kun tulin tänne pelaamaan, niin meillähän oli tosi hyvä joukkue ja materiaalia oli sarjan kärkeä. Silloin myös Nokialla ja Korihailla oli todella kovat, varmaan historiallisen kovat divarijoukkueet. Mutta mä muistan silloin jouluna, meillä oli 12 voittoa ja olisiko ollut 3 tappiota, mutta yleisökeskiarvo ei siltikään ollut kuin 300. Kyllä se jotenkin ajattelisi, että se voittaminen, tietenkin viime vuonna ei voitettu oikeastaan niin kuin mitään, että just säilyttiin sarjassa, mutta silti kuitenkin noiden 2 kauden yleisö
ero oli aika pieni, että jotenkin ehkä toivoisi, että semmoinen suurempi massa tulisi kokeilemaan, ja meillähän on hyvä fiilis vähäisestä ihmismäärästä huolimatta tuolla, että nytkin oli kauden avauksessa oli vajaa 400 ihmistä, ja välillä ei niin kuin tavoita omia pelaajia, kun yrittää huutaa jotakin hyökkäyssettiä tai jotakin muuta, niin jätkät ei niin kuin rekisteröi ollenkaan, että jos puhutaan niin kuin vaan 400 ihmisen porukasta ja siellä on niin paljon ääntä, niin mitä sen jos tuplaat? Niin, tai triplaas vielä tuommoinen. Triplaa, niin. Mä en tiedä, mahtuuko urheilutolle triplausta, mutta kylläkään sinne ekstra penkkejä sitä tarvittaessa saa. Mutta ei se mun mielestä niinku ihan mahdottomalta kuulosta tämmöinen 500-600 ihmistä, että ei se nyt tämän kokoisessa kaupungissa, niin se on aika pienestä kiinni, että kun innostuu ja saa kaveri innostua, niin se poikii aika äkkiä monta sataa lisää. Että, kyllä, kyllä. Että. No mitä luulet, Jussi Eskola, meidän maajoukkuemme, Susijengi, sehän on pelannut, siis varmaan erinomaisia otteita esittänyt ja näin, niin voisi kuvitella, että sillä voisi olla jonkinnäköistä, tai onko sillä minkäännäköistä piristysvaikutusta tuohon yleisömäärään? No toivottavasti on, koska sehän on aivan historiallista, mitä he on niin kuin viimeisenä vuosina tehnyt, että pärjätään EM:issä, pärjätään MM:issä, ylipäätään ollaan MM:issä, niin onhan se aivan huikea juttu, ja meillähän niin kuin, tavallaan se mun ikäluokan jälkeinen sukupolvi vähän niin kuin tuntuu, että joka jätkä pääsee Eurooppaan pelaamaan, ja niin kuin selvästi yhteydet sinne on parantunut, ja siellä ollaan niin kuin huomattu suomalaisen koripallon kehitys, ja ainoa mikä mua, mä en tiedä, mä toivon, että niin kuin Oulussakin siihen tavallaan tartutaan ja innostutaan siitä myös sitten niin kuin oman kotikaupungin joukkueen osalta, mutta se mikä mua vähän huolettaa siinä tämmöisessä pelaajien kehitysvirrassa on se, että mun mielestä liigassa on tehty huono valinta tämän jenkkisäännön kannalta, että nyt meillä on 4 jenkisääntö ja joka joukkue on satsannut siihen, niin siellä niin kuin esimerkiksi viime vuonna finaaleja katsoin, niin siellä on niin kuin Kouvoilla ja Pyrinöllä, niin siellä on yksi suomalainen pelaaja niin kuin per joukkue kentällä ja 8 ulkomaalaista, niin ei se mun mielestä palvele niin kuin meidän maan pelaajien kehitystä parhaalla mahdollisella tavalla. Esimerkiksi nyt niin kuin Divarissa katsoo, niin siellä on aivan todella paljon hyviä suomalaispelaajia, ketkä ei enää mene istumaan penkille liikaa, koska miksi kukaan haluaa mennä istumaan penkille? Niin ei sillä penkille paljon kehity. Ei. Niin, toki okei, se palvelee Divaria, Divari on todella kova sarja ja näin, mutta jos miettii meidän niin kuin johtavaa sarjaa Suomessa, kyllä. Niin mä pelasin sen pätkän, kun siellä oli 3 jenkisääntö, ja sinä aikana kaikki tämä esimerkiksi maajoukkojen menestys ja muu alkoi, ja suomalaisia alkoi mennä Eurooppaan ja näin, niin mä väitän, että jos me jatketaan tuolla tavalla, niin siinä tulee aika äkkiä korkki päälle sitten siihen pulloon, mikä on saatu auki. Että. Kyllä, kyllä. Sano vielä Jussi Eskola juniorityöstä. Siis se, että niin kuin sanoit, että ulkomaalaisvahvistusten hankkiminen, niin kuin teillekin heitä nyt muutama on tossa, niin se on tarkkaa puuhaa, mutta se juniorimylly, sehän se tietysti olisi se hyvä keino saada niitä uusia pelaajia edustusjoukkueeseen. Kyllä, se on ehdottomastikin näin, ja varsinkin sitä suomalaista taustavoimaa niille amerikkalaisille, kun niitä sitten kuitenkin aina tarvii hankkia, niin väittäisin, että just eilen itse asiassa pyörittelin tuota asiaa, kun kuulin silloin, kun tulin, että meillä on huonot junnut, että meillä ei ole, niin kuin, meillä ei oikein ole sellaista laatua. Meillä on paljon massaa tietyllä tavalla, mutta meillä ei ole laatua. Niin se on jossain määrin totta. Mutta meillä on hirveästi tekemistä valmennuksessa. Se on mun mielestä se suurempi ongelma kuin se, että meillä ei ole pelaajia. Niin se, että meillä ei ole kunnon valmentajia. Miten me saadaan joko parempia valmentajia tai kehitettyä niitä valmentajia, ketkä on nyt tuossa mukana. Että he ymmärtäisivät sen vaatimustason, mitä se on, että sä voit pärjätä sitten aikuisena ja ylipäätään niin kuin päästä sinne, yrittää pärjäämään sinne aikuisena. Ylemmille sarjatasolle. Niin, että se on niin kuin. Se on tosi, varmaan ehkä, no niin kuin sanoin, niin se on varmasti tärkeimpikin juttu, että meillä olisi laadukasta valmennusta, koska se kuitenkin palvelee sitä pelaajan kehitystä ja se motivoi sitä pelaajaa ja saataisiin niitä niin kuin helmiä kaivettua sieltä, että niitä on kuitenkin aika vähän lopulta, ketä tuosta on ponnistanut pääsarjaa esimerkiksi. Niin. Kyllä, kyllä. Hyvä, kiitoksia käynnistä Jussi Eskola. Aloititte sarjakautenne. Viime sunnuntaina, no valitettavasti jyväskyläläiset oli vähän etevämpiä, mutta se oli vasta ensimmäinen peli, että siitähän sitä on hyvä lähteä. Kiitos käynnistä ja hyvää tulevaa talvea. Kiitos.